Eduskunnan täysistunto alkaa. Nimenhuudon sijasta merkitään läsnä oleviksi ne edustajat, jotka osallistuivat edelliseen täysistuntoon. Päiväjärjestyksen ensimmäisenä asiana on pääministerin valinta. Edellisessä täysistunnossa esiteltiin tasavallan presidentin eiliselle päivälle päivätty kirjelmä, jonka mukaan pääministeriehdokas on kansanedustaja yhteiskuntatieteiden maisteri Jyrki Katainen. Ehdokkaan hyväksymisestä on eduskunnan nyt tehtävä päätös. Valinnassa noudatetaan Suomen perustuslain 61 pykälän 2 momentin ja eduskunnan työjärjestyksen 65 pykälän 1 momentin säännöksiä. Ehdokas on tullut valituksi pääministeriksi, jos toimitettavassa avoimessa äänestyksessä enemmän kuin puolet annetuista äänistä on kannattanut hänen valitsemistaan. Asiasta ei sallita keskustelua. Pääministeriehdokkaan hyväksymisestä toimitetaan koneäänestys. Työjärjestyksen 65 pykälän 3 momentin mukaan pöytäkirjaan merkitään, miten kukin on äänestänyt. Teen seuraavan äänestysesityksen. Joka kannattaa ehdotusta, että kansanedustaja yhteiskuntatieteiden maisteri Jyrki Katainen valitaan pääministeriksi, äänestää jaa. Joka ei sitä kannata, äänestää ei. Jos enemmän kuin puolet annetuista äänistä on kannattanut hänen valitsemistaan, on hänet valittu pääministeriksi. Talmannen föreslår följande förfarande vid omröstningen. Den som stöder förslaget att riksdagsledamot magister i samhällsvetenskaper Jyrki Katainen väljs till statsminister röstar ja. Den som inte stöder förslaget röstar nej. Om han vid omröstningen har fått mer än hälften av de avgivna rösterna har han valts till statsminister. Siirrymme äänestykseen. Pyydän vastaamaan ja tai ei. Äänestyksessä on annettu 118 jaa-ääntä, 72 ei-ääntä, 0 tyhjä-ääntä ja poissa on 9 edustajaa. Kun äänestyksessä enemmän kuin puolet annetuista äänistä on kannattanut kansanedustaja yhteiskuntatieteiden maisteri Jyrki Kataisen valitsemista, on hänet Suomen perustuslain 61 pykälän 2 momentin mukaan valittu pääministeriksi. Eduskunta päättänee saattaa valinnan tuloksen tasavallan presidentin tietoon. Hyväksytään. Asia on loppuun käsitelty. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö numero 2. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy ensimmäisen lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Eduskunta yhtyy valiokunnan ehdotukseen toisen lakiehdotuksen hylkäämisestä. Lakiehdotusten ensimmäinen käsittely on päättynyt. Ensimmäiseen käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Käsittelyn pohjana on liikenne- ja viestintävaliokunnan mietintö 3. Nyt päätetään lakiehdotusten sisällöstä. Yleiskeskustelu on päättynyt. Ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Eduskunta hyväksyy lakiehdotuksen sisällön mietinnön mukaisena. Lakiehdotuksen ensimmäinen käsittely on päättynyt. Pöydällepanoa varten esitellään päiväjärjestyksen 4. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa,
että mietintö pannaan pöydälle 23.6.2011 pidettävään toiseen täysistuntoon. Hyväksyttäneen? Hyväksytty. Samoin päiväjärjestyksen 5. asia. Hyväksyttäneen? Hyväksytty. Eduskunnan seuraava täysistunto on torstaina 23.6.2011 kello 12, siis kello 12. Tämä täysistunto on päättynyt.